Tervetuloa Annatalon yhteisöpuutarha 2020 virtuaalisesti. Tämä on meidän kolmas video. Aikaisemmilla kerroilla me on kylvetty ja sitten koulittu tai ruukutettu meidän esikasvatettavia taimia. Ja täällähän näkyy, että meidän pöytä vihertää täällä ihan kivasti. Kasvit on kasvaneet ihan hyvin siihen nähden, että ne on sisällä ja keinovalolla. Väri näyttää hyvältä ja vaikka täällä on vaan oikeastaan kerran viikossa semmoinen kunnon kastelu tehty, niin kuin näkyy, niin se riittää silloin, kun täällä on tämä hyvä allasmuovi, joka estää sitä vettä tuolta altapäin haihtumasta ja muodostaa tavallaan tämmöisen kaukalon, niin me on voitu kastella tässä sillain todella isolla kädellä kerran viikossa ja sitten antaa näiden taimien hakea sitä kosteutta vettä sieltä alta päin, jolloin myöskin niiden juuren kasvu on sitä parempaa. Voidaan vaikka katsoa täältä, miltä se näyttää nyt vaikkapa täällä meidän köynnöspinaatin juuret, vaikka nämä on vasta tämmöiset sirkkataimet, niin kuitenkin nähdään, että ne on aika hyvin lähtenyt tekemään juurta tänne alaspäin. Nimenomaan varmasti sen takia, että kastelu on sieltä altapäin, joten saadakseen vettä, niin se kasvi sitten lähtee tekemään juurta. Se on toki sillä tärkeä sitten jatkoa ajatellen, että sillä on hyvät syvälle kaivautuneet, haarattuneet juuret, joilla se sitten saa otettua maanesteestä paitsi sitä vettä, niin sitten sen maanesteen mukana kaikkia tarvitsemiaan ravinteita. Tänään meillä ei ole niin paljon tässä näiden taimien kanssa hommaa. Täällä nämä kasvaa, niitä kastellaan, vähitellen koulitaan lisää, mutta senhän te näittekin jo edellisellä videolla. Tänään mennään tuonne ulos. Siellä alkaa olla maa siinä kunnossa, että sitä voidaan muokata. Muokkaaminenhan on viljelyn perusta. Sana kulttuuri on oikeastaan latinankielistä sanasta kultivoida, eli muokata. Kulttuurihan on sitä, että ihmisen teoilla ja ajatuksilla muokataan jotain. On se sitten materiaalia taiteessa tai sitten meidän ympäristöä. Ja tämä puutarhaviljely on yksi varhaisempia kulttuurin muotoja. Tänään me mennään muokkaamaan maata, jotta meidän kulttuurikasvit, viljelykasvit siellä viihtyisivät. Me voidaan kuitenkin, ennen kuin mennään sinne pihalle, niin vilkaista tästä muutamia kasveja tästä meidän pöydältä, niin sitten myöskin kotona tunnistatte, jos olette kylvänyt useampia siemeniä ja miettii, että mikä tämä nyt olikaan ja merkinnät ei välttämättä ihan onnistunut tai jossain muualla kohtaatte kasveja, niin voidaan muutama kasvi tästä pöydältä tunnistaa nyt, kun tässä ollaan. No niin, mennään pihalle muokkaamaan maata tarkoituksiimme sopivaksi. Meillä on muutama puutarhan perustyökalu, mitä me käydään läpi tässä sisällä. Tuolla ulkona näette sitten paremmin miten. Tämä on tietysti lapio, mutta tämä on nimenomaan pistolapio. Se on tämmöinen terävämpi kärkinen kuin vaikka lumilapio tai joku muu lapio. Pistolapio
käytetään maan nimenomaan kääntämiseen. Tämähän on vähän sama asia kuin jos olisi tämmöinen kämmen, jolla voi kauhoa. Mutta täällä pistolapiolla tehdään suora pisto maahan ja siinä se voima tulee täältä jalasta. Ei niinkään selästä tai käsilihasta, vaan polkaistaan se lapio suoraan sinne maahan ja sitten käännetään semmoinen aika ohut siivu. Ei tarvi yrittää mitään jättimäisiä, tai siis nimenomaan ei yritetä kaivaa, kääntää mitään valtavia määräystä maata kerralla, vaan semmoinen ohut siivu, joka käännetään ympäri, sitten astutaan askel taaksepäin. Sitten seuraava siivu kääntää ympäri ja aiheesta jalkaa siis käyttää voiman lähteen. Ja keskeinen asia kaikessa maankääntämisessä tai maan muokkaamisessa on se, että koko ajan edetään ikään kuin peruutussuunnassa sillä tavalla, että käännetään siitä edestä ja sitten täältä sivulta ja käännetään tuosta edestä, mutta ei tallota sitä kohtaa, mikä me on käännetty, koska se muokkaamisen tarkoitus nimenomaan on sitä maan tiivistymistä, mitä on talven aikana, kun on satanut ja ollut lunta ja näin poispäin, mahdollisesti siitä on käveltykin tai muuta, niin tämän muokkaamisen tarkoitus on tehdä se maa semmoiseksi muhevaksi, möyhennetyksi, että niiden kasvien juuten on sinne hyvä kasvaa. Eli ensimmäinen työkalu, pistolapio. Kun on siinä pistolapiolla käännetty, niin sitten täällä tämä talikko näyttää vähän haarukalta. Esimerkiksi englanniksi sen nimi onkin fork, mutta talikko ja sillä talikolla tämä talikko on vähän niin kuin jos olisikin sitten kämmen tälleen sormet levällä, että sillä voi tälleen möyhentää eri tavoin, mutta tälle ei ole tarkoitus niinkään kääntää, vaan nimenomaan sitä jo käännettyä maata sitten muhevoittaa, eli rikkoa sieltä niitä isoja paakkuja ja varmistaa, että se on sinne syvälle saakka kääntynyt. Täällä voidaan käydä se alue, mikä tuolla pistolapiolla on käännetty, niin sitten tällä talikolla möyhennetään sen jälkeen. Sitten kymmenen silaus tehdään rautaharvalla. Rautaharava on erilainen kuin lehtiharava tai heinäharava. Tämä on, niin kuin nimi kertoo, rautaa, eli nämä on jäykät nämä piikit. Ja sillä vedetään aika tällaisia aika vaakasuuntaisia vetoja, joilla sitten se lapiolla käännetty ja talikolla möyhennetty maa sitten tehdään tasaiseksi ja sitten vielä viimeisimmät kokkareet sieltä rikkoutuu ja lopputuloksena on tasainen, ilmava, muhevainen, myyhä maa, johon ne sitten kylvetyt siemenet tai istutetut taimet sitten hyvin pääsevät kasvamaan. Ja sitten sama homma voidaan tehdä pienemmillä pinta-aloilla, pienemmissä mittakaavassa tai vaan pienemmin käsin, niin tämmöisellä käsikuokalla. Tässä on kaksi päätä ja näähän on vähän niin kuin, tää on vähän niin kuin se lapio ja tää on vähän niin kuin se talikko. Ja tällä voi tehdä niitä molempia juttuja. Tällä ensin kuokkimalla kääntää tällä sormipäällä, rikkoo kökkäreitä ja sitten vielä tälleen sitten kuokkimalla. Ja varsinkin tuollaisiin, jos meillä on sellaisia viljelylaatikoita, niin sellaisiin tämmöinen käsikuokka on oikea työkalu. Mennään ulos kokeilemaan. Thank you.
Hei! No niin kuin Janne tuossa äsken sanokin, niin maanviljelyskulttuurilla ja taiteella on yhteinen juuri. Ja oikeastaan voidaan ajatella niin, että taide on aina kautta aikojen heijastellut sitä arkielämää ja sitä elinympäristöä, missä ihmiset on kulloinkin eläneet. Ja sama pätee tietysti tähän meidänkin aikaamme. Ja niinpä esimerkiksi myös maanviljelyskulttuureissa, niin niiden maanviljelyskulttuureiden perinteisissä tansseissa on nähtävissä sellaisia liikkeitä, joista voidaan ajatella, että ne on inspiroitunut niistä maanviljelystöistä. Ja nyt me tänään opetellaan sellainen pieni maanmuokkaustanssi. Ja tämä on sellainen tanssi, että mä oon tähän kerännyt liikkeitä erilaisista perinteisistä tansseista ja sitten laittanut ne sitten peräkkäin. Ja nyt ennen kuin aloitetaan, niin katsopa taas, että sulla on siinä kotona hyvin tilaa ympärillä, että sulla on sellaiset mukavat liikkumiseen sopivat vaatteet ja sitten, että olisi varpaat paljaana. Ja sitten oikeastaan voidaankin sitten aloittaa. Ja opetellaan ihan ensimmäiseksi nämä liikkeet vähän sillä lailla yksi kerrallaan. Eli ihan ensimmäisenä tulee lapiomaahan, kääntäminen ja ympäri. Lapio, kääntää, ympäri. Lapio, kolmas kerta, kääntää ja ympäri. Ja neljäs kerta lapio maahan oikein voimakkaasti ja sitten tuolta kiepsauttaa ja tällaisella helikopteri ympärimenolla ympäri. Eli näitä oli yhteensä 4 kappaletta. Ja näissä pikkasen liikutaan tällä eteenpäin ja sitten nyt seuraavalla liikkeellä vähän taaksepäin. Eli sama tämmöinen kääntämisliike. Kädet piirtää vähän niin kuin tämmöistä kahdeksikkoa ja näitä tulee 4 kappaletta. Ja sitten viimeisenä askel eteen, iso haravointiliike ja sitten kääntyy tömistys ja hyppy. Hyvä. Eli sitten voi pikkasen peruuttaa vähän taaksepäin ja mennään alusta uudelleen. Eli lapio, kääntää, ympäri. Lapio, kääntää, ympäri. Ja vielä 4. kerta. Lapio, kääntää ja ympäri. Ja taaksepäin. Lapio, kääntää. 4 kertaa tuli näitä. Ja sitten vielä eteen, taakse. Tömistys ja hyppy. Hyvä. Eli 4 kertaa. Mennään lapiointiliikettä, eli aina lapio maahan, niin siinä saa olla oikein tosi tömäkästi laittaa sen, niin että se lapio oikein uppoo sinne syvälle maahan. Ja sitten kääntämisliike ja sitten helikopterilla mennään ympäri. Näitä oli 4 kertaa ja niillä liikutaan vähän eteenpäin. Sitten vähän taaksepäin liikutaan sillä samalla lapiointiliikkeellä ja sitten sen jälkeen vielä kerran haravointi eteen ja sitten tömistys. Ja tässäkin saa olla tosi vahva jalka ja sitten täältä alhaalta vielä viimeisenä hyppy ylös. Hyvä. Ja sitten seuraavaksi tehdään niin, että tanssitaan tämä tanssi 3 kertaa peräkkäin. Eli tämä kokonaisuus, mikä tässä opeteltiin, niin tanssitaan se 3 kertaa peräkkäin ilman pysähtymistä. Hyvä. Aloitetaan sitten. Nostetaan vähän lakeet ylemmäs ja sitten paljon. Yeah.
olisi sellainen tehtävä, että sä voisit siellä kotona tutkailla, että minkälaisia liikkeitä siihen sun omaan ihan tavalliseen arkipäivään kuuluu. Eli jos sä oot esimerkiksi pihalla leikkimässä, teet kotona vaikka kotitöitä tai kouluhommia, niin minkälaisia liikkeitä niihin tekemisiin liittyy. Ja sitten näistä asioista, näistä liikkeistä, sä saisit koota sellaisen sun oman pienen tanssin. Ja se on sitten sun oma tanssi, joka kertoo siitä, että minkälaista sun elämä on, minkälainen on sun sellainen ihan tavallinen päivä. Eli tällainen tehtävä. Tanssin iloa. Hei hei!